Etkö tullut valituksi? Tehtävään valittiin Rauno Matikainen, joka on työskennellyt meille jo 15 vuotta määräaikaisissa tehtävissä. Etkö tullut valituksi? Tehtävään valittiin Alexander Stubb, joka ei ole homo. Sori siitä. Etkö tullut valituksi? Ei tullut moni muukaan. Jaoimmekin tehtävät nykyisten työntekijöiden kesken. Etkö tullut valituksi? Tiputamme ansiosidonnaista päivärahasi 25%. Etkö tullut valituksi? Sinulla on 13 päivää aikaa saada työpaikka ennen kuin karkotamme sinut maasta. Etkö tullut valituksi? Toimeentulotukesi päättyy kokonaan. Voisitko myös muuttaa 17 euroa halvempaan asuntoon? Tulitko valituksi? Onnea! Emme tarjoa sinulle työterveyshuoltoa, lounasetua, virikeetua, ylityölisää, pikkujoululounasta, tietokonetta, työpuhelinta, työpistettä, saatikka reiluja työkavereita. Saat meiltä valvovan robotin sekä tekoälyn loihtiman kissan seuraksi etätyöpisteellesi.